Tässä Jerusalem uutisten erikoislähetys ja Pekka Sartola, oikein hyvää lauantai-iltaa. Edellisessä jaksossa liikuimme seurakunnan yleisoton ajoituksessa ja Danielin viimeisen vuosiviikon puolivälissä. Samaan ajankohtaan liittyi ilman muuta myös eräs tulevan kristikunnan merkittävistä keskustelua ja epätoivoa aiheuttaneista kuvauksista. Se ajoittuu tarkalleen siis vaivan ajan puoliväliin ja sen jälkeisiin suuren ahdistuksen aikoihin ja tulee olemaan eräs kristikuntaa, maailmaa ja iankaikkisuutta koskevia suuria jakavia tekijöitä. Kysymys kuuluisasta pedon merkistä, mikä se on ja myös mitä se ei ole. Onko se vain mielikuvitusta, symboli, onko se tulkittavissa vain vertauskuvallisesti, onko sellainen edes mahdollista tai että se on vain väkevä kielikuva ja niin edelleen. Katsotaan, mitä Raamattu sanoo. Näin, että merestä nousi peto, jolla oli 10 sarvea ja 7 päätä, ja sarvissaan 10 kruunua ja päissään rienaavia nimiä. Peto, jonka näin, oli leopardin näköinen ja jalkansa niin kuin karhun ja kitansa niin kuin leijonan. Lohikäärme antoi sille voimansa ja valtaistuimensa ja suuren vallan. Kuvaukset 7 päästä, 10 sarvesta ja 10 kruunusta ovat yhtäpitäviä Danielin 7. luvun profetian kanssa. Sama kuvaus toistuu myöhemminkin ilmestyskirjassa. Ne kuvailevat antikristuksen valtaannousua Euroopan tulevan liittovaltion johtoon, niin sanotun Rooman sopimuksen pohjalta. Se saa voimansa ja valtansa lohikäärmeeltä, jota kukaan ei varmaan erehdy pitämään muuna kuin sielun vihollisena. Ja siitä, sillähän on maailmassa suuri, joskaan ei kaikki valta. Pedon kerrotaan nousevan merestä, jolla Raamattu yleensä ja usein tarkoittaa kansojen paljoutta. Näin, että toinen peto nousi maasta ja sillä oli 2 sarvea, niin kuin karitsalla, ja se puhui niin kuin lohikäärme. Se käyttää kaikkea ensimmäisen pedon valtaa sen edessä ja saattaa maan ja siinä asuvat palvomaan ensimmäistä petoa, jonka kuolinhaava parani. Nyt tämä toinen peto, tarkalleen toinen samanlainen, nousee maasta, joka lähes aina ymmärretään merkitsevän Israelia. Niin myös tässä tapauksessa antikristus tulevan Euroopan liittovaltion johtajana saa siis adjutantikseen väärän profeetan, joka lienee juutalainen ja joka muistuttaa erehdyttävästi Kristusta karitsaa. Se tekee suuria ihmeitä niin, että saa tulenkin lankeamaan maahan ihmisten nähden. Se eksyttää maan päällä asuvaisia niillä ihmeillä, joita sen annettiin tehdä pedon edessä. Opettaa maan päällä asuvaiset tekemään kuvan pedolle, jossa oli miekan haava ja joka virkosi. Nyt on hyvä huomata, että tämä väärä profeetta eksyttää ihmiset. Paavali kirjoitti samasta lopun ajasta ja antikristuksen ilmestymiseen liittyvien asioiden yhteydessä. Ja sen tähden Jumala lähettää heille, siis uskomattomille maailman ihmisille, väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen. Sillä annettiin valta antaa pedon kuvalle henki, jotta pedon kuva puhuisikin, ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät palvo pedon kuvaa, ne tapettaisiin. Se saa kaikki, pienet ja suuret, rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat, panemaan merkin oikeaan kätensä tai otsansa. Niin, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen nimen luku. Nyt eräs hyvin tärkeä seikka. Kun tutkimme tekstiä huolellisesti, niin havaitsemme, että tämä väärä profeetta saa uskomattoman maailman ihmiset tekemään antikristukselle kuvan. Se on siis jotakin, jonka ihmiset itse tekevät kehotuksesta tai eksytyksen seurauksena, kuten Saarisalo tämän kääntää. Peto tai väärä profeetta eivät siis sitä tee, vaan ihmiset itse. Ne tekevät kuvan, kumartavat sitä ja ottavat merkin. Tässä on viisaus. Jolla on ymmärrys, laskekoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku ja se luku on 666. Muutamia selvennyksiä. Esitellessään tulevan antikristuksen apostoli Johannes käyttää hänestä nimeä villieläin, peto, julma, epäinhimillinen ihminen. Sillä on 2 sarvea, niin kuin karitsalla, mutta ääni kuin lohikäärmeellä, sielun vihollisella. Nyt on hyvin tärkeää seurata tapahtumien järjestystä ja ketjua.
meidän käännöksiämme vaivaa joskus myöhäsyntyinen jaejako ja niin edelleen ja kappalejako, jota alkuperäiset käsikirjoitukset eivät tunne laisinkaan. Ilmestyskirja 13 ja 17 on siitä hyvä esimerkki. Siinä kun alkuperäiset tekstit eivät laita kaksoispistettä sanan merkin perään, kuten joissain käännöksissä mainitaan, ja luoneet kokonaisuudesta sellaisen vaikutelman kuin pedon nimi tai sen nimen luku olisi se merkki, jota tarkoitetaan. Kreikankielinen alkuteksti sanoo, ettei kukaan voisi ostaa tai myydä paitsi se, jolla on merkki tai pedon nimi tai hänen nimensä luku. Siis kolme eri vaihtoehtoa. Mikä tahansa tuolloin oleva mahdollinen tapa tunnistaa henkilö ja luoda hänelle mahdollisuudet yhteiskuntakelpoista elämää varten. Antikristuksen henkilön tai hänen kuvansa kumartamisen seurauksena otetaan jokin merkki tai tunnus, pedon nimi tai tunnus otsaan tai käteen tai pedon nimen luku samoihin paikkoihin. Vaihtoehtoja on siis kolme, merkki, nimi tai luku. Oleellista on, että ensin tulee kumartaa, siis alistua ja hyväksyä itselleen jokin järjestelmä, joka on Raamatun vastainen. Ja sitten sitoutua siihen täysipainoisesti ja vasta sen jälkeen otetaan vapaaehtoisesti tunnukset, jotka antavat tunnistettavuuden ja myös yhteiskunnallisen elinkelpoisuuden. Mikä sitten on tuo kuuluisa pedon luku 666, jota sitä kauhistellaan, pelätään, että vihataan? Lukua ollaan sovitettu keisarin Neroon, Hitleriin, Staliniin, Euroopan keskuspankin tietokoneeseen, jopa internettiin. Yhdessä parhaista ehdokkaista on ollut kuitenkin instituutio nimeltä Rooman paavi, jonka tiarassa eli otsakoristeessa ovat sanat Vicarius Filii Dei, Jumalan pojan sijainen. Siitäkin saadaan gematrian avulla lukuarvoksi 666, mutta se ei täytä raamatullista arvosteluperustetta. Raamattu sanoo selkeästi, että peto, siis antikristus, on henkilö, persona, ja hänen liittyvä luku on 666, ja se on siten myös ihmiseen liittyvä luku. Ja sen vastapainona on kolmiyhteisen Jumalan luku 777. Joten vastakkain tässä yhteydessä ovat ihmisen luku ja Jumalan luku. Nelonen luku itsestään kuvaa myös ihmisen ikiaikaisia yrityksiä tehdä itselleen jokin näkyvä kuva tai järjestelmä, jolla korvataan näkymätön Jumala. Hän, josta Raamattu sanoo, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti itsensä maailman kanssa. Merkki, joka aikanaan otetaan, on vain kaiken tämän seurausta. Se ei ole nykyisen seurakunnan ongelma, sillä sitä aletaan jakaa vasta ylösoton jälkeen, suuren ahdistuksen puolivälin jälkeen. Ehdottomasti näin. Se ei ole myöskään pankkikortti, se ei ole televisio, se ei ole mikään digitaalinen rokote. Sellaistakin arviota esiintyi koronaviruksen yhteydessä. Sen perimmäinen ajatus ja tarkoitus on korvata tietoisuus yhdestä ainoasta maailmankaikkeuden luojasta ja hänen tahdostaan ihmistekoisella keinolla ja siihen liittyvällä merkinnällä. Tavoitteena on siis ohittaa Jumalan ilmoitus ja tahto ihmisen taivasosuudesta jollain muulla sellaisella, joka on sielujemme vihollisen tarkoitus ja tavoite. Mutta ei siinä vielä kaikki, mikä liittyy petoon ja sen merkkiin, kuvaan ja nimeen. Vaikka kaikki tapahtuukin ehdottomasti Jumalan sallimuksesta, niin se ei tarkoita, että Jumala hyväksyisi kaiken sen, minkä hän sallii tapahtuvan. Heitä seurasi kolmas enkeli, sanoen suurella äänellä, jos joku palvoo petoa ja sen kuvaa, ja ottaa sen merkin otsaansa tai kätensä, niin hänkin on juova Jumalan vihan viiniä, joka laimentamattomana on sekoitettu hänen vihansa maljassa, ja häntä vaivataan tulella ja tulikivellä pyhäin enkelien edessä ja karitsan edessä. Heidän vaivansa savu nousee aina ja iankaikkisesti, eikä ole lepoa päivällä eikä yöllä niillä, jotka palvovat petoa ja sen kuvaa, eikä kellään, joka ottaa sen nimen merkin. Jumala on ilmoittanut, että hän ei jaa kunniansa kenellekään, ei ihmiselle, ei kuvalle, ei ylipäänsä kenellekään tehdylle tai luodulle.
kuten Raamatusta me tiedämme, sielun vihollisen ikiaikaisen halun matkia Jumalan töitä, yrityksiä tehdä itsensä hänen vertaisekseen, niin ymmärrämme samalla sen yritykset eksyttää ja saattaa sitä tietä kadotukseen niin paljon ihmiskuntaa kuin mahdollista. On hyvä tiedostaa, että Antikristus on itse asettautunut samoihin aikoihin Jerusalemin temppeliin ja julistautunut Jumalaksi, joten samalla hän vaatii itselleen ja kauttaan sielun viholliselle yksin Jumalalle kuuluvaa kunniaa ja palvontaa. Näin tällä kertaa seuraavassa ja siis viimeisessä jaksossa paneudumme tulevan Gogin sodan tapahtumiin. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen viikon kuluttua. Hyvä katsoja, jos olet kokenut, että tämä ohjelmasarja on puhutellut sinua ja haluat sen myös jatkuvan, voit soittaa numeroon 0600 10177. Puhelun hinta on noin 12 euroa. Voit myös käyttää pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon. Muista mainita maksun saaja sekä myös viitenumero. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa niitä, jotka siunaavat Israelia. Kiitoksia tuestasi.